Sininen sohva kruunun haassa, Laterna Magikassa ja tällä erää Jari Salo. Tervetuloa. Kiitos. Hei, Helsingissä nyt lokakuinen aivan mielettömän hieno sää. Kun tulit tänne, niin tuliko sulle sun mieleen kuvia? Minkälaisia ne kuvat voisi olla, jos saisit ottanut kuvan nyt aamulla? Mä en ehkä olisi ottanut tänä aamuna kuvaa, koska mä oon vähän sellainen hämärässä kuvaaja ja tykkään tummista tunnelmista. Mutta jos nyt tänä aamuna olisin kuvannut, niin varmaan olisin mennyt ehkä tuohon merenrantaan ja hakenut sellaista kimallusta sieltä, mikä varmaan vielä matalalta auringolta hienosti sinne vedenpintaan tulisi. Jos mennään iltaan ja pimeään, niin sitten varmaan siellä samaisessa paikassa tänä iltana voisi ottaa sen tumman kimmellyskuvan. Kyllä. Hei, nyt kun lähdetään tähän sun kuvapolulle ja tutustumaan tähän sun tarinaan, niin mikä on se ihan ensimmäinen muistikuva ja ajatus sun kuvapolulta, että miten kamera löytyy sun kädestä? Kyllä mä jotenkin sen aina liitän mun kummisetään, joka oli innokas harrastaja, kuvaaja, ja niillä oli kotiseinällä itse asiassa yksi kuva, jonka muistan aina, se on Suomenlinnassa otettu kans hämärällä itse asiassa, nyt huomaan, tämmöisessä niin kuin ukkosmyrskyssä, missä on saatu salama siihen jotenkin tosi upeasti ja semmoista niin kuin Suomenlinnan kivikkoa ja linnoitusta ja muuta. Se on ollut semmoinen ehkä ensimmäinen kuvamuisto, missä mä muistan jotenkin vaikuttuneeni tai olevani kiinnostunut siitä, että hei, että kuva voi olla jotain tosi mielenkiintoista. Ja samoin kummisetä sitten vuosia myöhemmin, niin itse asiassa lainasi mulle ensimmäisen kameran, jolla sitten varmaan viikon verran jollain mökkireissulla kuvailin filmikameran. Ja se on niin kuin semmoinen ensimmäinen muisto semmoisesta kuvaamista jotakin tilanteesta. En muista yhtään, että miksi mä halusin kuvata siinä kohtaa, mutta kummisethän on ollut kyllä semmoinen niin kuin innoittaja. Niin. Mitä kuvia sä otit ihan ne ensimmäiset mökkireissujen valokuvat, niin mistä aiheista ne oli? Mulla on kuvitelma kaisloista jotenkin. No nytkin mä olin menossa rantaan, kun sä kysyit tuon ekan kuvan, että ehkä siinä on jotain sellaista, mutta jotain semmoista rantakaislikkoa musta tuntuu, että aika abstraktia jotenkin sellaista. Semmoinen muistikuva on. Niitä kuvia on printattuna ehkä jossain? Ei kyllä varmaankaan ole. Ja se oli tosiaan filmiaikaa. Tämä on varmaan jotain semmoista 80-luvun loppuun, mä luulen. Ja en tiedä, onko nekatkaan enää missään. Mutta Joo, ne oli jännittäviä aikoja filmejä, että kun ei koskaan tiennyt, mitä sieltä pulpahtelee sitten ulos. Sä aloit kuvaamaan silloin ja sun kummisetä oli innoittajana. Oliko se sitten niin, että sä jatkoit kuvapolulla jatkuvalla syötöllä vai oliko siinä taukoja välissä ja miten sitten se jatkuu? Kyllä se varmaan niin kuin vaiheittain on silleen mennyt, että sitten kun mä siirryin yliopistoon opiskelemaan, niin silloin muistan, että niin kuin ylioppilaskameroissa Helsingissä tutustuin sitten niin kuin pimiötyöskentelyyn ja olin kyllä tosi innoissani silloin siitä ja meillä oli myös yksi tärkeä reissu, tehtiin tuolla Aasiassa oikein opiskelijoiden reppureissumeiningillä, niin siellä kuvasin tietysti paljon, että ne on sellaisia ehkä missä oli sitten semmoinen, niin kuin, että nyt mä haluan tosissaan tehdä tätä niin kuin kuvaamishommaa ja kyllä ne pimiö tekeminen silloin oli tosi jotenkin innostavaa, muistan silloin, että se semmoinen jotenkin siellä hämärässä ja punaisessa valossa niin kuin uppoutuminen siihen tekemiseen ja ajantaju katoaa ja kyllähän siinä on jotain maagista ja pimiössähän mä työskentelen nytkin, että siitä on myös jäänyt sellainen. Mut kyllä siinä on silleen vaiheita, että varmaan sitten opiskelun loppuvaiheessa, työelämän alkuvaiheessa, niin se aika paljon jäi ja rajattu ehkä enemmänkin siihen, sit kun tuli lapsia, niin perheen kuvaamiseen ja esikoislapsestahan on siis 1 miljoona kuvaa, kun digikamerat oli siinä vaiheessa tullut, niin mikään ei rajoita sitä kuvamäärää. Toisesta lapsesta onkin sitten huomattavasti vähemmän. Ja
Mutta sitten semmoinen ehkä tärkeä vaihe oli se, kun jostain tuli sellainen ajatus, että nyt mä haluaisin tehdä tätä pikkusen vakavammin ja en oikein muista mistä, mutta sitten Fotoroo-lehti oli silloin jotenkin kukkeimmillaan Suomessa ja Fotoroon kautta huomasin tämmöisen Hanna-Mari Shakian pitkän dokumentaarisen kuvan tämmöisen työpaja- tai ohjelmakokonaisuuden ja jostain sittenkin kun sain rohkeut hakea siihen, vaikka olin tietysti jotenkin ihan amatööri ja se oli jotenkin suunnattu ammattikuvailijoille, jotka haluaa keskittyä tekemisiin tai joku tällainen. Ja en tiedä miksi, mutta Hanna-Mari jostain syystä sitten myös halusi antaa mahdollisuuden ja se oli mulle semmoinen tosi käänteentekevä vuosi kyllä. Et silloin mä niin kun rupesin ymmärtämään, että mitä semmoinen niin kun kuvaaminen tosissaan voisi olla ja mikä se oma tekemisen tapa voisi ehkä olla. Hanna-Mari on ollut ehkä sulle sitten semmoinen vähän niin kuin mentori. Ihan ehdottomasti, joo. Hanna-Marihan on käynyt myös tällä sinisellä sohvalla juttelemassa. Jos kiinnostaa käydä etsimässä se tuolta YouTubesta Hanna-Marin haastattelu, niin sekin löytyy. Joo. Ja aivan upeaa, että on tavallaan, sä oot uskaltanut lähteä siihen, vaikka oli semmoinen tunne, että tämä on täynnä ammattikuvaajia ja sut on otettu siellä hienosti vastaan. Otettiin tosi hienosti vastaan, mutta kyllä mua jännitti silloin ihan valtavasti mennä siihen ja siellä oli ihan, ei nyt ehkä nimiä tässä mainita, mutta siis tunnettuja ihmisiä ja alalla jo pidempään olleita ja muuta ja semmoinen niin kuin, että mitä mä täällä teen tyyppinen ajatus oli, mutta Hanna-Marihan on tietysti ihan valtavan hyvä opettaja ja mentori ja tuutori niin kuin tässä mielessä, että hänen avustuksellaan sitten rupesi löytyä sitä omaa tekemisen tapaa sit siinä. Ja kyllä mä oon sillä sanonut ääneenkin, että kyllä mun semmoinen niin kuin valokuva ja identiteetti jotenkin syntyi sen prosessin aikana. Että mä itse sen jotenkin siinä niin kuin määrittelin, että sen jälkeen valokuva on mulle yksi mahdollinen tapa olla ja tehdä ja ilmaista niin kuin itseä. Että se syntyi silloin ja se taisi olla 2010, 11, 12 jotain siellä suunnilla. Ja puhuit vuodesta, että oliko se sitten tämmöinen vuoden kestävä niin kuin prosessi? Joo, se oli vuoden ohjelma. Tosin, jos nyt muistan oikein, niin ainakin osa meistä taas jatkaa siinä vähän pidempään. Ne projektit oli sitten siinä vaiheessa, että haluttiin sitä vielä pikkusen eteenpäin. Joo, kuitenkin tuommoinen aika pitkä sessio sitten. Joo. Oliko sulla selkeä kuva, kun sä menit siihen Shakian kurssille ja valjastukseen, että mitä tai mikä aihe sulla oli vai menikö kaikki uusiksi sillä kurssilla? Kyllä sinne haettiin niin kuin projekti-idealla ja silloin se idea, joka sitten kyllä menikin eteenpäin, niin oli tämmöinen isäteemainen projekti, jossa nyt sitten sattumien summana niin pääsin kuvaamaan huumeiden käyttäjä-isejä, eli ihmisiä, miehiä tässä tapauksessa, jotka joilla on aika pitkä päihdekäyttöhistoria ja ovat nyt sitten tulleet iseiksi ja mua vähän kiinnosti siinä kohtaa niin kuin se, että mikä tällainen elämänmuutostilanne tällaisessa tilanteessa eläville sit miehille on, että mihin se suuntaa heidän se tekemistään ja olemistaan ja elämää, se isäksi tuleminen siinä kohtaa. Ja mistä tämä aihe löytyi? Oliko se sun oma sellainen, minkä sä halusit tehdä? Mä luulen, että siinä oli ehkä niinku se, että mä olen tietysti itse tullut isäksi ja se on niin kuin mulle ollut tärkeä teema muutenkin, jota nyt sitten ehkä tässä kirjassa, josta kohta puhutaan, niin myös käsittelen. Ja sitten kun mä oon psykologikoulutukselta, niin sitten oli ehkä sitten semmoista näkymää tuollaiseen päihdehuoltotyyppiseen maailmaan pikkusen. Ja en itse siellä työskentele tosin, mutta tunsin ihmisiä, jotka työskentelee ja löytyi sitten niin kuin kontakteja sit sitä kautta. Että mä olin tämmöisen yhden päihdehuoltoyksikön kautta sitten tein niitä kuvia. Joo, todella mielenkiintoinen prosessi. Joo, se oli kyllä tosi opettavainen monin tavoin. Tuliko tältä kurssilta sitten joku nide tai joku näyttely, missä tuotiin esille näitä
tätä projektia? Joo, siitä ei tullut mitään yksittäistä julkaisua. Et sen hankkeen kuvia oli Fotoroossa julkaistiin ja sitten tämmöisessä Nordic Now, tämmöistä pohjoismaista kuvaa esittelevässä julkaisussa silloin joskus 2013. Mutta sitten se kiersi näyttelynä kyllä Ensi- ja Turvakotien liiton niin kuin tiloissa ja tapahtumissa sitten siitä pidempäänkin itse asiassa. Ja mikä oli tietysti tosi kiva, että se jotenkin löysi paikkansa. Onko se sen jälkeen sit jatkanut tällä samalla tiellä, että sun tekemisessä yhdistyy mieli ja kuva aika syvällisellä tavalla? Kyllä mä luulen, että siinä on jotenkin se mun lähestymistapa, mielikuva kyllä. Että se mitä tämä kirja, mikä täällä Laternossakin julkaistaan, niin sehän on hyvinkin sisäisen maailman sit lähtökohta. Sulla todella julkaistaan kirja 15. päivä marraskuuta on kirjajulkkaritilaisuus täällä Laterna Magicassa ja Monoliitti on tämän kirjan nimi. Joo. Ja hieno kirja onkin. Kiitos. Joo. Kerro vähän siitä prosessista. Se on nopea kysymys, mutta pitkä tarina mä oletan. Se on kyllä pitkä tarina, että tämä prosessi lähti, nyt mä sanoisin, mä oon vähän huono vuosiluvuissa, mutta sen täytyy olla 21 jossain siellä hujakoilla. Ehkä se mun niin kun ajatus, mä en ollut missään nimessä tekemässä tällaista kirjaa, joka nyt sitten paljastaa nyt heti sen verran, että kyllä se punainen lanka siellä on mun oma isäsuhde mun isään, joka nyt on jo menehtynyt, mutta joka erosi meidän perheestä, kun mä oon ollut 4-vuotias. Ja sen sitten jotenkin pohdintaa mun identiteetin ja oman isyyden ja miehisyyden ja mitä kaikkea ympärillä. Et se on ehkä se niin kuin punainen lanka, mikä siellä niin kuin kulkee. Tietysti mä toivoisin, että se olisi vähän sitten niin kuin lukijalle universaalimpi ja jokainen pystyisi löytämään sitä omaa tarinansa sieltä. Mutta se ei missään nimessä ollut mun lähtökohta silloin, että mä en ollut tekemässä tällaista identiteetti- tai isyysteosta millään lailla. Mutta se mun lähtökohta oli kyllä, mä halusin jotenkin löytää tavan kuvata tunnemaailmaa. Et mulla on akateemista taustaa itsellä ja mä osaan kyllä jotenkin niinku selittää asioita. Tai mä olin tehnyt myös aika paljon dokumentaarista kuvaa siinä välissä, jossa siis kuvataan, jonka tarkoituksena on kertoa asioita. Tällaisia ne asiat on, tuolta ne näyttää. Ja se on tietysti niinku myös valokuvan sellainen jotenkin ydin, mikä on mua jotenkin aina pikkusen turhauttanut. Että se lähtökohta on aina se, että kamera kuvaa jotain. Siellä on joku todellisuus, joku konkretia, josta se kuva sitten lähtee muodostumaan. Et se esittävyys on jotenkin aina se niin kuin lähtökohta. Joo, me voidaan ottaa kuva ihmisestä, joka itkee ja sitten se on, niin kuin kertoo siitä tunteesta, mutta silloin me nähdään, että ihminen itkee ja silloin nyt varmaan tuommoinen tunne. Mutta mua kiinnosti jotenkin enemmän sitten jotenkin kuvataiteesta tuleva semmoinen, että voiko meillä olla niin kuin valokuvaa, niin tietenkin voi olla, mutta mä en ole tehnyt semmoista kuvaa, joka sitten niin kuin herättää sen tunteen. Että se auttaa ihmistä jotenkin luo jonkun kokemuksen pikemminkin kuin esittää sitä kokemusta. Vaikeasti selitettävä, mutta niin se on ehkä se, mitä mä haluaisin lähteä silloin sit niin kuin tutkimaan. Että mitä se voisi olla, miten mä voisin omalla kuvailmaisulla niin kuin luoda tunnekokemuksia. Samalla lailla kuin joku kuvataiteilija, maalari lähtee sisäisestä maailmasta kuvaamaan jotain kokemusta, joka sitten herättää katsojassa jonkun toisen kokemuksen ja niin poispäin. Niin se oli jotenkin se mun startti silloin. Siinä on niinku sellainen kuvatunne tai tunnekuva, miltä joku tunne näyttää kuvana, joku tämmöinen. Niin, tai voiko kuva, miten kuva voi herättää tunteen. Joo. Sulla on myös siinä kirjassa tekstiä. On, joo. Sanoit jossain kohdassa, että et yleensä kirjoita tällaista runoa. En missään nimessä, enkä mä tiedä, onko nämäkään sit runoja tai en tiedä, kuka sen sitten määrittelee. Eikä tähänkin voisi sellaisen taustan vielä kertoa. Mä otin tänne, kun ollaan täällä kirjakaupassa, niin toisenkin kirjan mukaan, joka oli mulle siinä alkuvaiheessa niin kuin tärkeä työkalu. Tässä on kuuluisan surrealisti André Bretonin upeasti suomennettu runokirja. Ja silloin kun mä lähdin tähän jotenkin
tutkimukseen, niin mä mietin, että millä mä niin kuin pääsisin jotenkin, mikä auttaisi mä pääsee irti tästä tämmöisestä niin kuin konkreettisen maailman kokemisesta. Ja sitten jotenkin en ole mikään runojen tuntija tai runojen kuluttaja kauhean paljon, mutta et jotenkin mä ajattelin, että se runomaailma on niin kuin tekstuaalinen versio sille, mitä mä nyt tässä jotenkin haen. Ja sattumalta sitten jostain löytyi toi surrealismin runous. Ja se kyllä auttoi mua. Sit jotenkin, koska niissähän ei ole mitään logiikkaa ja se auttoi niin pääsemään semmoiseen niin mielikuvitusmaailmaan, joka sitten vei projektia eteenpäin. Ja ehkä jostain sieltä, ei tietoisesti, mutta ehkä jostain sieltä sitten päätyi tähänkin tuommoisia tekstikatkelmia, mitä mä sitten kirjoitin. En tosiaan kirjoita mitenkään, se ei ole mulle ollut työkalu mitenkään muuten. Mutta tässä ne syntyy jotenkin. Siellä ne syventää tätä kaikkea sitten. Ja ehkä ne on semmoisia viittoja, tienviittoja vähän, että niistä voi tulla kaikenlaisia fiiliksiä sitten erilaisille lukijoille ja katsojille. Tämä on tosi tärkeä, koska pitkään tässä prosessissa mä vähän kipuilin sen kanssa, että miten ne tekstit ei olisi niinku selittäviä. Et jos se mun yksi lähtökohta oli se, että mä haluaisin siitä kuvaavasta, selittävästä tekemisestä jotenkin kauemmasta, ettei niistä tulisi niinku kuvatekstejä. Että ne ei olisi niinku selittäviä. Mä luulen, että se ehkä ihan onnistui tässä, mutta se oli semmoinen vaikea kysymys mulle, että tässä on kuva ja tässä on teksti, että miten ne ei niinku väärällä tavalla yhdisty, vaan sitten jotenkin niinku ruokkisi sitä assosiaation maailmaa niin kuin sitten kukin omiinsa suuntiinsa. Niin, ehkä ne on enemmän sellaisia, mitä mulle tuli, mitä sain katsoa tuossa sun kirjaa, niin tuli semmoinen olo, että ne on sellaisia katkelmia joidenkin ihmisten keskusteluista. Ja sitten siihen ympärille voisi kuvitella jonkun niin kuin aika isonkin tarinan, joka liittyy ehkä pieniin lauseisiin. Aika mielenkiintoista. Ruokkii ajatuksia. Hyvä niin. Sitten tämän kirjan nimi on vielä Monoliitti, että kun siellä käsitellään tällaisia asioita, hylkääminen ja kiintyminen ja tavallaan toisensa poissulkevia, mutta myös yhdistäviä tekijöitä, niin mistä saat tämän kirjan nimen Monoliitti? Onko se tämmöinen yhdistävä tekijä, jossa sitten rakentuu kaikki tämä saman katon alle yhdestä lohkareesta? Niin, jotenkin siitä, tässä on tietysti niin kuin monta tarinaa, mistä mielellään kerron, että miten se niin kuin tuli lopulta, mutta kyllä mä ajattelen, että se on semmoinen niin kuin iso symboli. Niin kuin jotenkin, mulle se on niin kuin ehkä ennen kaikkea symboli sille, että jostain yksittäisestä kokemuksesta, että tässä tapauksessa ehkä ihmissuhteesta syntyy joku semmoinen vähän niin kuin elämää suurempi. Että monoliitti on jotain sellaista, mikä me ollaan ehkä niin kuin nostettu jalustalle ja se representoi, se esittää tai symboloi jotain, josta on tullut jo jotain vähän muuta kuin se alkuperäinen on. Et meillä on joku kokemus ollut ja sitten me on siihen liitetty sitten kaikenlaista vuosien kerrostumaa ja mielikuvia ja tunteita ja muuta. Ja nyt se on sitten tämmöinen monoliitti tässä jossain jalustalla. Et ehkä se on niinku se, mitä se mulle symboloi. Tietysti mä toivon, että se olisi silleen vähän niin kuin mystinen elementti, jonkinlainen toteemi, tällainen, niin kuin, joka sitten voisi sisältää muitakin merkityksiä eri lukijoille. Lähtökohta sille oli, ihan ensimmäinen kipinä oikeastaan oli Bill Viola, videotaiteilija, jonka kirjaa jossain kohtaa luin ja hänellä oli siellä semmoinen teoskuvaus, missä hän käytti sanaa, että kun pidennetään aikaa, että kun tehdään tosi hitaaksi se video, niin hän käytti siinä sanaa, että siitä syntyy monoliittinen kokemus. Niin se oli mulle jotenkin sellainen niin kuin napsaudas, että jostain kokemuksesta voi syntyä niin kuin jotain todella paljon suurempaa kuin mitä se kokemus itsessään ehkä koskaan on ollut. Ja siitä se mulle niin kuin ekan kerran jäi. Sitten
sit se eteni konkretia on sitä kautta, että mä sitten jotenkin rupesin tutkimaan, että no, mikä tämmöinen niin monoliittiajatus oikein on. Ja sitähän on popkulttuurissa siis vaikka Space Odyssey 2001 löytyy monoliittia ja niin poispäin. Niin sitten jotenkin sattumat löysin, että maailman suurin monoliitti, siis joka on tämmöinen ihmisen kivestä irrottama yksittäinen kokonainen kivikappale, niin on siis Pietarissa tällä hetkellä. Onko se nyt jonkun Aleksanterin muistomerkkinä? Ja se on louhittu Suomesta. Okay. Se oli mulla niin kuin, että oho, että meillä on ollut semmoinen itärajalla semmoinen Pyterlahden kaivos tai mikä se on nimeltään? Joku louhos. Louhos, just niin, kiitos. Josta se on aikoinaan irrotettu ja sitten viety Pietariin. Ja sinne louhokselle pääsee, se on ihan metsittynyt, siellä ei niin kuin ole muuta kuin pieni jälki enää siitä, mutta mä tietysti kiinnostuin ja menin sinne sitten katsomaan, että olisiko se monoliitin syntypaikka, että minkälainen. Ja se oli ihan surkea kuvattava, tai siis mulle mä en saanut sieltä mitään kuvia, jotain mä räpsin, mutta sitten mä olin lähdössä sieltä kotipäin ja siinä oli semmoinen parkkialue, missä mä auto oli, niin siinä oli sitten tämmöisiä kivenlohkareita, semmoisia nyrkin kokoisia kivenpaloja ja niitä mä sitten jotenkin turhautuneena potkiskelin siitä, että olipas turha reissu, etten täältä mitään saanut. Ja ihan jotenkin sattumalta otin sieltä kivenpalasen mukaan, joka on tämä. Parkkipaikalta. Ja siitä sitten jotenkin vaan jäi tämmöinen symboli, että tämä on nyt se mun oma monoliitti, semmoinen kotimonoliitti jotenkin. Se on sulla kotona. Se on mulla kotona ja siitä on muutama kuva tässä ja se nyt sitten, siis se on todella tämän kokoinen minimonoliitti. Mutta jotenkin siitä sitten jäi tällainen hyvinkin konkreettinen symboli tälle projektille. Mieletöntä, koska kaikki matkathan avaavat ja tuovat niinku yksilökohtaisia kokemuksia. Sä lähdit katsomaan maailman suurinta monoliittia, löysit tuon. Matka ei ollut turha. Ei. Siitä kehittyi jotain muuta. Kyllä, joo. Hei, sulle on tulossa myös näyttely Laternomagikaan marraskuussa. Oliko niin, että 12. päivä marraskuuta on avajaiset? Joo, 12. päivän avajaiset tosiaan täällä. Silloin täällä on toinenkin näyttely, niin se on niin kuin yhteisavajaiset ja sitten on vielä tämän kirjan julkaisutilaisuus erikseen. Se on 15. päivä. Ja näyttely kantaa samaa nimeä kuin tuo kirja. Joo, kyllä. Ja siellä on odotettavissa varmasti niin kuin huippukuvaa sidoksissa olevaa tuohon Kyllä, joo. Ne on niin kuin pimiövedoksia, niin kuin originaalivedoksia, joka mulle on ollut hirmu tärkeä osa tätä prosessia, että mä oon kaiken kuvannut filmille ja sitten pimiössä työskennellyt niiden parissa ja etsinyt siellä sitä tunnetta sitten niihin kuviin ja niistä tuli niistä vedoksista tosi tärkeä osa jotenkin ja miksi mä oon tosi iloinen tästä kirjasta, niin on se, että mä löysin sellaisen julkaisijan, jolle myös ne alkuperäiset vedokset oli tosi tärkeitä ja se, että ne välittyisi tästä kirjan sivuilta sitten samankaltaisena tunnelmana. Se on tietysti eri media on tehdä offset-painettua kirjaa kuin sitten pimiövedosta, mutta niitä alkuperäisvedoksia on sitten täällä Laternassa näytillä. Kaikki innolla katsomaan. Tervetuloa. Eikö niin? Ja onnea muuten näyttelyyn. Hei, tuo kirjan kustantaja, niin se on korealainen, eikö näin? Joo, kyllä. Minkälainen prosessi tämä kirjan kustannus on sulle ollut? Kuvien valitseminen, siis sehän on hirveän pitkä duuni. Joo, se on pitkä työ ja pitkä tie ollut. Siinäkin on ollut kyllä ilo olla niin kuin itseään viisaamassa seurassa, että mä oon ollut 2 sellaisessa kansainvälisessä valokuvajien ryhmistä tätä niin kuin työstämässä ja toinen oli tämmöinen Art Photo Mode-niminen järjestäjä, jossa sitten vuoden verran työstin niin kuin sitä itse projektia ja kuvien valintaa ja sellaista niin kuin jotenkin konseptin tiivistys tapahtui siinä tosi paljon. Siellä oli siis erilaisia opettajia ja tutoreita sen ryhmän lisäksi sitten niin kuin auttamassa siinä polulla eteenpäin. Mutta sitten sen lisäksi niin
kun mä olin sitten sen jälkeen aika varma, että nyt mä haluan kirjaksi jollain tavalla. Mä oon suuri valokuvataidekirjojen ystävä ja pidän niistä niin kuin objekteina erityisesti, niin sitten vielä hain toiseen tämmöiseen ryhmään, joka sitten taas toimii tuolta Meksikosta käsin. Tämmöinen Hydran Photobook Incubator, taitaa olla se niin kuin virallinen nimi, eli tämmöinen kirjahautomo on se prosessi. Ja siellä sitten tein tätä kuvavalintaa ja editointia ja sekvenssointia ja ideoita siitä, että minkälainen se kirjamuoto sitten voisi olla. Ja sen prosessin loppuvaiheessa rupesin sitten aktiivisesti etsimään, että mikä voisi olla se jotenkin tähän projektiin ja mulle ja mun mielenmaisemaan niin kuin soveltuva julkaisija. Ja muutamien hyvien ehdokkaiden jälkeen sitten pääsin eteenpäin tämän Dutch Press-niminen kustantaja tosiaan Etelä-Koreasta, joka on erikoistunut nimenomaan tämmöisiin aika, niin sanoisin, käsin tehdyn maailman niin kuin valokuva-objektimaisiin kirjoihin ja tekee hyvin korkealla niin kuin käsityön ja niin kuin painolaadun edellä niitä pieniä painoksia, mutta sitten niin kuin aika korkealaatuisesti. Niin upeita päästä heidän kanssa tekemään. Ja se sun nide näyttääkin siltä, että se on niin kuin tosi upeata työtä siellä. Joo. Kauan tämä kesti yhteensä tämä prosessi? Sä olit se Meksiko, sitten tämä Art Photo Mode. Joo. Ne oli niin molemmat noin vuoden mittaisia niin kokonaisuuksia ja tosiaan silloin 2021-2022 vaihteessa, niin silloin tämä lähti liikkeelle ja nyt tämä tulee sitten julki, niin semmoinen vajaa 3 vuotta ehkä. Kun sä ilmoittaudut tähän Art Photo Mode-kurssille, niin heillähän on tällaisia vuoden mittaisia workshoppeja ja sitten on tämmöisiä lyhyempiä, mutta sä olit sillä vuoden ja tarkoitus siihen vuoteen oli nimenomaan tämä julkaisu. Vai tuliko se siellä vasta sitten? Niin kuin? Kyllä mun rehellisyyden nimessä oli jo lähtökohtaisesti niin kuin toive ainakin siitä, että mä saisin aikaan jotain sellaista, jonka joku haluaisi julkaista. Niin. Että kyllä se niin kuin oli mielessä, mutta tietenkin siinä vaiheessa mulla oli tosi löyhä se oma projektiajatus, että en mä ollut mitenkään varma, että siitä tulee mitään sellaista, mikä olisi jotenkin järkevää yrittääkään saada julki. Mutta siellä se kehittyi sitten kyllä onneksi. Sanoit tuossa pari kertaakin, että olet niin kuin aina pyrkinyt viisaimpiesi joukkoon. Niin. Se on muuten älyttömän hieno niin kuin oppi monille, että tuostakin tulee mieleen juuri se, että niin kannattaakin tehdä ja niin kuin nöyrästi mennä tekemään ja kysymään. Ja se, että sä saat sieltä niitä valjastuksia, jotka vie eteenpäin, niin sehän on ihan mieletöntä. Joo. Kyllä mä itse uskon siihen tosi paljon, ja kuvaaminen toki on silleen myös aika yksinäistä hommaa, tai pimeässä häärääminen on aika yksinäistä hommaa, että siinä on myös sitten kiva saada sitä vuorovaikutusta ja jotenkin palautetta ja ideoita ja ajatuksia sitten muilta. Ja kyllähän ihmiset on lähtökohtaisesti tosi ystävällisiä ja niin kuin halukkaita myös sit siihen, että kyllä se on ollut tärkeä oppi mulle jotenkin koko ajan tässä matkalla, että jos vaan rohkenee, niin kyllä ihmiset auttaa. Niin, joo. Monilla saattaa olla sellainen tunne, että ei uskalla mennä ehkä, että ei ole niin kuin tarpeeksi hyvä tai kokenut tai näin, että sekaan vaan. Niin, kyllä. Joo. Sulla on nyt sitten näyttelyn pystytys edessä, avajaiset. Onko sulla muuten aikaisemmin ollut kirjajulkaisuja tai näyttelyitä vai onko nämä ensimmäisiä sun polulla? No nämä on kyllä ensimmäisiä tämmöisiä, sanotaanko nyt, mä haluaisin kutsua tätä valokuvataiteeksi. Mulle tämä on jotenkin ollut semmoinen taiteen tekemisen niin kuin polku, niin siltä puolelta kyllä ehdottomasti ensimmäinen, että näitä niin kuin dokumentaarisempia juttuja on toki ollut sitten aikaisemmin. Joo. Siinä on varmaan nitoutuu niin kuin monta jännittävää asiaa. Joo, ehdottomasti. Ja tässä, tätä teosta on nyt siis ollut esillä tuolla Ateenassa viime kesänä ensimmäisen kerran.
yhdessä ryhmänäyttelyssä ja se oli niin kuin ehkä semmoinen ensimmäinen niin kuin askel siihen, että ihmiset ylipäätään näkee ja nyt sitten itse asiassa ensi viikolla on Berliinissä kans ryhmänäyttely, missä tätä on näkyvillä ja sitten on vielä seuraavalla viikolla on Paris Foto, suuri tapahtuma, missä sitten tämä kustantaja on mukana ja sitten sitä kautta itsekin on siellä sit kirjaa esittelemässä kiinnostuneille ja sitten tosiaan täällä Laterna Magicassa sitten siitä seuraavalla viikolla. Että tässä on niin paljon tapahtumia niin nyt sitten edes tämän ympärillä. Sä oot matkustanut myös paljon tämän koko systeemin tiimoilta, vai oliko niin, että se oli näitä koronavuosia, kun olit? Se oli koronan jälkeen. Se oli vähän koronan jälkeen. Että päästiin kyllä, että se ensimmäinen ryhmä, niin tavattiinko me nyt sitten Berliini, Ateena, Budapest, taisi olla ne meidän ja sitten tämä kirjahautamo, niin oli kyllä verkossa pelkästään, että en päässyt Meksikoon sen puitteissa, vaikka sieltä käsin he toimikin. Niin, sitä juuri että sä et lentänyt sinne, vaan se oli kokonaan. Se oli pelkästään verkossa, Joo, mutta silti sä koit, että se on ollut tarpeeksi iholla ikään kuin se Meksiko. Joo, se on tosi hyvä kysymys ja sitä mietinkin, että voiko tämä olla, mutta et siinä kyllä pystyttiin luomaan tosi jotenkin yhteisöllinen ja lämmin siitä vuorovaikutuksesta. Tietysti kun sinne valittiin jo valmiita projekteja, että ihmiset oli tosi syvällä siinä omassa tekemisessään ja sen oman aiheensa kanssa jo tosi pitkällä, niin jotenkin ehkä se auttoi ehkä sit myös siinä. Joo. Sulla on aika mielenkiintoinen polku, niin kuin taas tommoinen niin kuin workshoppia. Ja noita workshoppeja itse asiassa voi olla joskus hankala löytääkin, että se, että yhtäkkiä lähtisi johonkin, että vaikea löytää sitä polkua, että mihin tästä nyt lähtee ja ketkä kaikki niitä järjestää, niitä workshoppeja. Mutta tietenkin Euroopassa on paljon. Ja Kyllä niitä on ja siis ihan Puskaradion kautta nämäkin oikeastaan on löytynyt, että eri ihmiset on sit suositellut tai tiennyt niitä, että se on ihan totta, että voi olla silleen hankala etsimällä etsiä tai löytää. Niin, se itselleen sopivin. Niin. Jotkut suomalaiset kuvaa, että hän pitää kanssa tämmöisiä niin kuin joitakin pienimuotoisia workshoppeja, mutta niitä voisi olla kyllä enemmänkin. Miten muuten sitten toi korealainen kustantaja, niin miten sä päädyit just siihen kustantamoon? Tuolla jo mainitsitkin heidän niin kuin, laatupuolesta ja muusta, mutta siellä oli varmaan monta kustantamoa, joista niin kuin sitten, ja joita kävit läpi, niin miten tämä erosi niistä muista? Joo, mä oon tosiaan kyllä ollut niin kuin valokuvataidekirjojen, voi sanoa harrastaja tai kuluttaja aika pitkään ja sitä kautta on niin kuin ehkä syntynyt jonkunlainen läpileikkaus siitä, että minkä tyylisiä julkaisijoita on. Mutta kyllä mä sitten menin ihan tietoisesti, juuri tämä samainen Paris Foto-tapahtuma, niin pari vuotta sitten niin kun menin sinne sillä ajatuksella, että nyt mä käyn oikein niin kuin ei nyt ehkä jokainen, siellä on kymmenittäin niitä kustantajia, mutta niin kuin kaikki vähänkään kiinnostavan oloset, niin käyn tutkimassa heidän julkaisujaan ja juttelemassa niiden ihmisten kanssa ja etsimässä sillä tavalla, että mikä voisi olla semmoinen niin kuin jotenkin match siinä mielessä. Ja kyllä mulla oli sitten niin kuin sen jälkeen oli semmoinen top 3 oli selkeästi mielessä, joiden kanssa mä sitten jatkoin vähän aktiivisempaa yhteydenpitoa näähän on hirvittävän pieniä, että tämmöiset independent kustantajatyyppiset, niin ne on usein 1 tai 2 ihmisen yrityksiä, voiko sitä edes bisnekseksi sanoa, en tiedä, rahaa liikkuu niin vähän näissä, mutta he on tosi tarkkoja siinä, että mihin projekteihin he lähtee, että he saattaa julkaista 4-5 kirjaa vuodessa, Datskin taisi julkaista viime vuonna 6 teosta, joten se niin kuin kynnys tai harkinta, mitä he käyttää tietysti siinä, että mihin projekteihin lähtee, niin on tietysti niin kuin huolellista. Ja semmoisen vinkin sain joskus silloin ihan alkumetreillä, että se, että lähettelee PDF-iä noihin julkaisijoille, niin sen tärppäysmahdollisuudessa on kyllä aika pieni. Että kyllä ihmisten pitää kohdata toisensa ja siksi mä sinne Pariisiin silloin lähdin, että kyllä meidän täytyy niin kuin kasvokkain nähdä, jotta siitä
olisi mitään mahdollisuuksia sitten niin kuin Niin. mennä eteenpäin. Ja tietysti myös itselle, että se on kuitenkin niin kuin taiteilijalle iso niin kuin satsaus ja luottamuksen osoitus, hei, että nyt mä annan tämän mun ajatuksen ja materiaalin sitten jollekin käsiin ja he lähtee muovaamaan siitä sitä versiota, joka sitten syntyy tällaiseksi. Niin senkin takia musta on tärkeää, että ihmiset siinä kohtaa, eikä pelkästään sit PDF. On. Ja sitten niillä oletettavasti osastoilla sä näet niitä papereita. Nimenomaan, kyllä. Siis saat sen aistimuksen siitä ja näet ne ihmiset, niin se kertoo jo paljon. Niin kuin, Joo. Toi on muuten hyvä vinkki, että lähtee jonnekin fotomessuille kansainvälisille kohtaamaan ihmisiä ja asioita. Kyllä se oli mulle ihan ehdoton. Ja siinä vaiheessa tosiaan mulla niitä pimiövedoksia oli jo niin kuin paljon ja se oli jotenkin mulle selvää, että tämä on se niin kuin jotenkin tuntuma, tai jotenkin se, minkä mä haluan välittää. Ja kysyit, että miksi Dots sitten lopulta, niin kyllä se oli niin kuin se, että ne paperit ja painojälki ja se semmoinen käsityön leima ja tuntu, mikä heillä kaikissa teoksissa on, niin mulle tuli semmoinen olo, että ihan sama mitä nämä tekee, niin se tulee olemaan sellaista, mihin mä tuun olemaan tyytyväinen. Jotenkin sellainen luottamus syntyi sitten siellä niin kuin heitä tavatessa ja niitä kirjoja nimenomaan hypistellessä, että ei tästäkään niin kuin välity tämä painolaadun hienous ja sävymaailmojen syvyys ilman, että tätä niin kuin oikeasti hypistelee, että niin se vaan on. Minkälainen tunnelma ja fiilis sulla oli, kun sä sait ensimmäisen kerran käteen tämän oman kirjan? Olihan se tietysti tosi pysäyttävä. Mä kävin siellä Koreassa kesällä ja näin niin kuin sen viimeisimmän dummy-version, eli sen version, joka oli jo tällainen fyysinen objekti, riisuttu versio ja ei niin tietenkään laadukkaasti painettu ja muuta. Et mulla oli kuitenkin semmoinen niin kuin jo tuntuma siitä, että tämän tyyppinen se on, mutta kyllähän se esimerkiksi nämä kansiratkaisut ja paperivalinnat ja lopullinen offset-painojälki, niin kaikki se oli mulle tietenkin, että vähän niin kuin jännittävät, minkälainen se sitten on. Kyllä se oli myös vähän niin kuin huojentava, mä huomaan. Että se oli niin kuin huojentava hetki, että ai vitsi, tästä tuli tosi hyvä. Oli sellainen siinä on kaikki ne vuodet myös, siihen nivoutuu niin paljon ja toi on niin syvällinen toi aihe ja siinä käsitellään niin paljon. Niin, että en yhtään ihmettele, että olet huokaissut siihen. Kyllä se huokaisu oli kyllä varmaan ihan fyysinen huokaisu siinä kohtaa. Että tässä se nyt sitten on. Tässä se nyt sitten on. Joo. Hei, otatko muuten värikuvaa? Tosi vähän. Joo. Tässä on värikuvaa, mutta ne on kaikki arkistokuvia, eli ne on 70-luvun printeistä skannattuja juttuja. Mä en ole kuvannut värille kyllä nyt, ylipäätään en ole digille kuvannut nyt siis moneen vuoteen. Mä oon kaiken kuvannut kyllä filkalle ja ehkä se johtuu tuosta mun pimiötyöskentelystä, että mä työskentelen siis mustavalkoisen pimiötekniikan kanssa, että mä en väriä osaakaan tehdä sitten analogisesti. Niin. Onko sun, missä tämä pimiö, onko sun kotipimiö vai onko se? Mä oon tuolla Suomen pimiötaiteilijoiden yhdistyksen jäsenenä ja heillähän on tosi upeat tilat tuossa Valvilassa ja siellä mä oon kaiken tehnyt sitten. Kaiken päivät ja illat. Kaiken ajan käyttö. En ole laskenut tunteja, mutta kyllä niitä on paljon. Joo. Eli nyt sanoit, että sä kuvaat filkalle. Milläs filkkakameralla sä kuvaat pääasiallisesti? Niin, tämähän on aika monen analogisen harrastajan ehkä sellainen lempiaihe, että niitä kamerat on mullakin useita. Tässä kirjassa niin kahta keskikoon kameraa, Pentax 67 kameraa on käyttänyt aika paljon ja sitten muutama noita vuorikuvia on sitten Mamiya 7, joka on myös 6.7 formaatti. Ja sitten taitaa olla mukana muutama Leica M4 otettu sitten Kinokoon kuva kanssa. Joo. Minkä kameran valitsisit, jos tänään lähtisit tuonne kuvaamaan? Nyt vielä tässä kirkkaasvalossa. Joo, tässä kirkkaasvalossa. No kyllä mä sen Leican tai Mamiya 7 kanssa lähtisin, koska
niillä sitten jotenkin se semmoinen terävyys on niiden etu. Et sitten hämärämpään mä lähtisin sillä Pentax 67. Ja. Entä hei filmit? Mistä hankit filmiä? Suomen Pimeätaiteilijoilla on jäsenetu tuonne Suomen Interfotoon, mistä sitten mä hommaan mun filmit ihan sen takia. Ja Ilforin HP5 on ollut mun filkka, mitä mä oon käyttänyt. Niin sitä on hyvin saatavilla. Niin, joo, kaikkia filmiä ei saakaan niin vaan tänä päivänä. Että Joo. Tietääkseni vieläkin vähän saatavuusongelmia aika ajoin. Joo, ja onnekseni en sitä värifilkkaa kuvaa, mutta ymmärtääkseni niiden hinnat on edelleen tosi korkealla. Että se on kyllä. Siinä täytyy todella miettiä aina välillä sitten, että missä kohdassa painaa laukasilla. Kyllä. Hei, onnea näyttelyyn ja onneksi olkoon myös kirjasta. Kiitos. Ja oikein ihanaa, että pääsit käymään täällä.